Ollaan täällä Tampereen Hot and Rock Showssa ja vieressäni seisoo näyttelyn pääjärjestäjä Kari Salomaa. Miten tämä ensimmäinen päivä on oikein sujunut? No hyvältä se näyttää, että väkeä on riittänyt ja ilmat on jotenkin suosinut, että tyytyväisiä ollaan. Onko tuosta näyttelykalustosta erityisesti joku auto jäänyt sun mieleen? No ei ole kerinyt kierteleen ollenkaan autoja, että ne on kaikki tullut katsottua jo etukäteen toimistolla kuvista, niin ei ole sillain katsonut, mutta kyllähän se muutamia mielenkiintoisia on. Onko vuosien varrella jäänyt jotain erityisiä autoja mieleesi näyttelyistä? No sanotaan on muutama jäänyt, että Katsilla ja Pink Lady Volkkari ja sitten nämä kaikki kovat rodit ja customit, mitä on ollut Suomesta ja ulkomailta meidän näyttelyssä. Mitäs Tampereen seudun autoharrastukselle muuten kuuluu? No hyvä. Jäsenmäärä kasvaa joka vuosi.